Alkoi. Sinne menimme sitten sinne Kirunhan, niin meitä nuoria tyttäriä pantiin lypsämään niitä lehmiä sinne mettään. Sen joen takaisin vittaan, niin siihen on laitettu nyt silta, mutta minä olen jälkeen jäänyt. Niin siinä on sitten siellä me hoidimme lehmiä ja lypsimme. Ja se oli semmoinen asia, että ei sieltä, siellä oli aina kaksi tytärtä. Meitä kuljetettiin niin kuin rintaa siellä, siinä oli ruotsalainen ees ja toinen takana, että me nyt menemme sinne lypsämään sinne mettään. Ja siellä lehmät ammui ja kanat kotkotti ja koirat haukkui ja niitä lypsettiin siellä mettässä. Siellä puittenkin, siellä oikein aivan mettä, mihin lehmät tuotiin, niin vittankin se oli. Ja se oli ensimmäinen pysähyspaikka, että siellä olimme siellä yläkerrassa sitten yötä. Ja sieltä sitten aina poimittiin minun äiti ja minun nuorempi veli Taisto ja Esko sieltä. Niin sähkölampulla tulivat sinne huoneeseen, nyt lähtee tämä porukka ja me jäimme. Mie jäi sinne ja minun sisaralle.